että isäntänä tänään. Haukka! Koppi Radulovicille ja aika paljon flipperiä tähän alkuun. Lingman kääntää vasurille. Ja vielä hyvä pallo Olusanio sille keskisektorille. Ja sitten pallo keskiselle, joka lähtee lataamaan. Ja irtopallo, kun vielä päätyy OJK:lle ja Olli ampuu. Ja sitten ylitolva lataa, mutta tämä vasuri. Se menee. Keinoja on monia yrittää houkutella heitä pois sieltä boksista, saada boksia niin sanotusti tyhjäksi. Pallo Telmalle hieman kauempaa houkuttele. Vastustaja prässäämään. Nyt oli kyllä linja aika tukossa, mutta nyt tulee Altin se Giri hyvin. Syöttö takaviistoon, Alves lataa, mutta kokonaan ohi pallolta, mutta se tulee aivan täydellisesti. Aivan täydellisesti Julius Tauriaiselle, joka vasurin tärättää takanurkkaan. Ja vielä kuuduri 1-0 johtoon. Se oli kotijoukkueen ensimmäinen laukaus. Jos ei Matheus Alvesin ohi potkua, sitä ei voida laskea, mutta nyt ylitolva takaa! Penni Kangas antaa nopeasti Pirtti Joelle. Kabashi. Jalo. Oh, no nyt oli kyllä aivan hirveä kosketus. Pallo Radulovic boksiin. Ampuu, mutta ampuu aivan suoraan päin. Juontaa uskomaan. Sanoi Etelä-Suomen Sanomissa, että se kuuluisa viimeinen silaus maalipaikossa puuttui, mutta hänen mielestään Lahti oli boksissa ihan täysin lampaita, kun nyt Jensiiri kalkaa läpi ja ohi. Ohi menee nyt tämä viimeistely. Ai armotta aivan liian yksin. Mutta jotenkin löytää joka tapauksessa Sejiri vapaana, joka puolestaan pelaa vielä keskelle. Ja siinä puolittaista tonttia on jo syntymässä. Jalo. Hyvin löytää Tauriaisen laidalta. Tauriainen lähtee ampumaan Iljeviä. Torjuu eteensä Alvesiä, mutta täräyttää nyt suoraan Iljeviä päin. Toki tämä myös sen vuoksi, että ykkösäkkäri on loukkaantuneena. Se Giri! Ja Iljevi torjuu eteensä. Hertsi! Iljevi torjuu uudestaan! Ulospäin Karttino pallo tuossa. Ja se onkin laadukas, tulee Tenon päähän. Radulovic jatkaa vielä keskelle. Pirtti Joki vielä pallo elää, kunnes Matheus Alves purkaa se puoleen kenttään. Radulovic. Hyvä syöttö keskiselle boksi, joka haastaa Penikakaa. Pieni on kulma, yrittää kääntää vielä keskelle, mutta Maukosen syliin se päätyy. Se on ilmeisesti hetken vielä kuitenkin pois. Toisella puolella kenttää. Painasella toki myös. FC Lahti historian takanaan ja useita ottelut tällä stadionilla myös on pelannut. Ja vaikkakin silloin Paine pelasi, niin FC Lahti pelasi myös siihen aikaan vielä paljon kisapuistossa. Keskittyystä tulee Radulovicin pää ja sieltä tulee klubin tasoitus heti toisen jakson alkuun. Upea on Radulovicin pusku. Ja ennen kaikkea siis se viimeistely, millä voimalla tuo pallo tulee. Ja Soirilta. Ei se ollut Soiri, joka sen keskityksen antaa, vaan se on Peltola, joka sen keskityksen antaa. Nyt Kabashi nukkuu. Kabashi nukkuu puolustuksessa, mutta olipahan upea Radulovicin viimeistely. Ja kauden maalitilasto nyt jo siis 7. Keskinen. Keskinen lähtee taas tuttuun tapaan haastamaan, kaventaa keskelle. Pikku seinäpeli. Peltola kanssa, Radulovic yrittää jatkaa vielä keskiselle pallo edelleenkin ja HJK:lla Ollila. Taas imee kaksi Lahden pelaajaa itseensä. Ja löytää Paanasen sieltä taustalta. Keskinen haastaa Paasasen hyvin. Syöttö takaviistoon. Ja maalipotku sitten taitaa tulla, joten kimpoa, kun sitten Olusanian kautta on. Toivio keskittää. Radulovic jatkaa päällään. Olli
maalilla. Keskittää Radulovic taas paikalla, mutta Pirtti Jouki nousee tällä kertaa korkeammalle. Soiri keskittää. Irtopallo Ollilalle, joka sutaisee ohitse ja se päätyy suoraan se Jirille. Sitten tulee Bubakara Chalo taustalta ja pääsee sitten aika kovaa vauhtiin. Peltola ottaa sen vauhdin kokonaan pois. Ja olkapää, joten vielä puhdas taklaus. Se nousee korkealle Tenon päähän ja menee hippuisen ihanosti vasemmalta ohitse. Niin Interiä vastaan kotona, kun Paananen oli tuonut HJK:n hetken aikaisemmin tasoihin. Keskinen. Nyt näytti kyllä osuvan Tauriaan sen käteen. Ja Pilkulle. Pilkulle myös mennä. Livekuvissa se näytti aika selkeältä tapaukselta. Alemaara myös se näyttää oikeastaan välittömästi 11 metriin. Tässä se myös nähdään. Kyllä se on käsivirhe. Taurianen tietää sen itsekin. Päivän selvä tapaus. Ja Radulovic on ollut hyvinkin tehokas näissä rankkareissaan. Tämä on huono lukema. Radulovicin oma prosentti on parempi siis koko HJK-aikana. Tuolla hänkin niitä epäonnistunut. Nyt on kuitenkin iso paikka viedä klubin johtoon. Osku Maupanen vastaa, se 16-vuotias Osku Maupanen vastaa Bojan Radulovic. Ja HJK johtaa 2-1. Se on kääntänyt tappioaseman johdoksi Radulovicin kahdella maalilla. Ja näin myös maalisaldo nousee jo 8 häkkiin. Se maali, se leijui ilmassa jo pitkät pätkät. Ja nyt HJK saa kyllä ansaitsemansa. Lahti on ollut lirissä. HJK-vaihdot ovat selkeästi muuttaneet pelin kuvaa. Ja Radulovic on ollut eläimellisellä puolella. Eläimellisellä tuulella toisella puoliajalla. Todella vahva peli. Ja vahvaakin varmempi rankkari. Osku Maukosella on ollut tällä kaudella aika hyvä tilasto rankkareissa näissä junnupeleissä, niin oli kyllä 4 torjuntaa 6 rankkarista, mutta tällä ei kyllä nyt ole. Hajainen Chalo on kyllä heikko peli nyt, aivan luvattoman. Helppo pallon menetys ja siitä on HJK:lle syntymässä tilanne. Tähänkö tämä peli sitten päättyy? Hiljevillä oli valtavasti hommia avausjaksolla, mutta toisella sai olla aika paljon rauhallisemmin. 2 kasvot oli kyllä tällä Offselandilla tänään, mutta niin oli myös HJK:lla. Hyvin erikoinen peli. Kaikkinensa, ja se päättyy HJK-voittoon ja Joona Toivionen tuuletuksesta, kun katselee, niin se tämä 3 pistettä kyllä maistuu klubille. Tasapeliputki poikki, takaisin 3 pisteen tahtiin, ja se nousee tappioasemasta voittoon. HJK oli aika nuhainen, se ei luonut vaaraa, palloliikuttelu oli hidasta, se ei ollut kovin luova. Lahti omista. On vain yksi! Klubi! On vain yksi! Klubi! On vain yksi! Klubi!